Tervetuloa jälleen mukaan U-studioon. Nyt puhutaan Sihvosen kanssa taas leijonavalinnoista, mutta siitä näkövinkkelistä, että ketä jäi ulos. Ja kysymyksiä on tullut paljon nimenomaan sen suhteen, että minkä takia joukkueessa ei yhtään Jypin tai IFK:n pelaaja. Ollaan toki totuttu siihen jo Risto Duffan ajoilta asti, että periaatteessa Jypistä on aina se kiintiö 4-3. Suurin piirtein 3 tai 4 pelaajaa mukana, ja HIFK:stähän on aina lähetetty sitten Edarin pojat mukaan ihan vain jo silläkin verukkeella, ettei ne mokaa itseä saunailoissa ja soittele radioihin sitten aamukrapuloissaan. Mutta miksi näitä pelaajia kummastakaan joukkueesta ei ole yhtäkään mukana? Tämmöinen trivialisyys on tietysti se, että se taso on nyt poikkeuksellisen korkea. Tämä Leijonien Karjala-turnausjoukkue, niin sinne ei noin vain ilmoittauduta ja pääsekään. Pitää olla todella taitava pelaaja, joka siihen valitaan. Ja ehkä tällä hetkellä Jypissä ja IFK:ssa sitten ei ole sen tason pelaaja. Mun mielestä taas tämä on Jyppiä kohtaa mitä parhain mairittelu Jukka Jaloselta. Nyt arvostetaan joukkuetta. Ei oteta yhtään jätkää sieltä esiin, koska siis ihan karu fakta on se, että sieltä ei voisi ketään muuta vaitaa kuin Kristian Näkyvän, joka on sellainen kiekollinen pakki, joka varmaan oli myös Teemu Erosen kanssa tässä vähän niin kuin sanotaanko samoilla lauteilla tässä valintasaunassa, että kumman sieltä nyt ottaa. Okei, mäkin olisin varmaan ottanut vielä Erosen, mutta Näkyvä on ainoa pelaaja näistä kummastakin joukkueesta, jonka olisi voinut valita mukaan EHT, että tämän tason EHT-turnaukseen. Sitten kun katsoo vielä Jypin pelaamista, niin eihän se koskaan perustu yhden yksilön tai yhden pelaajan tavallaan. Ainahan ajatellaan, että jääkiekko-ottelu ratkeaa viime kädessä siihen, että yksilöt ratkoo sen ylivoimapelissä, että se yksi YV-maali, ehkä kaksi YV-maalia, sellainen ratkaisee yhden yksittäisen matsin. Mutta Jyp on kuitenkin ottanut nämä voittonsa eri tavalla, ja sieltä ei ole kuitenkaan yksikään suomalainen yksilö astunut sille esiin, mikä on pelkästään Jyrki Ahon joukkueen kannalta mun mielestä hyvä asia. Joo, nyt mä sain kiinni siitä, että kun sä sanoit, että tämä tavallaan myös paradoksaalisesti mairittelee Jyppiä, että Jyp on todellinen kollektiivi tällä hetkellä tuossa merkityksessä, että ei ole suomalaisia yksilöitä, joku Ossi Louhivaara vielä aika kaukana siitä tasosta, että olisi voitu nyt Karjala-turnauksen valita, mutta varmaan tulee kyse myös sitten, kun mennään Moskovaan. No totta kai, mutta mietitään, että vaikka jos Louhivaara valittaisi maajoukkueeseen, niin miksi? Minkä takia ei Ossi Louhivaara valitaan ylipäätään mihinkään maajoukkueeseen missään vaiheessa, koska hänellä on, tulevaisuus oli silloin aikoinaan, muistan Louhivaaraa, silloin yksi Suomen nopeimmista junnuista, kun hän aikoinaan pelasi junnun maajoukkueessa. Hänestä sanottiin, että tuossa on meidän uusi selänne, että toi kun saa vielä vähän kiekollisuutta. Mutta se oli silloin, siitä on 10 vuotta aikaa, kun hän oli lahjakas. Minkä takia tällaisen jätki ylipäätään lähdetään roudaamaan maajoukkueen paitaa enää mukaan, kun hän on parhaimmillaan nimenomaan tässä Jypin koneistossa. Kyllä. Ja se on se taso. Mä en näe Louhivaaraa yhtään parempana pelaajana kuin tämä, mitä se esittää Jypissä. Mutta sitten kun katsoo taas niin just nimenomaan tätä Jypin pelaamista, niin silloin kun sieltä ei astu yhtään yksilöä esiin, niin miten se kertoo sun mielestä siitä, kuinka hyvin Jyrki Aho on onnistunut? Eikö tämä ole ihan mitä fantastisin tavallaan lopputulema? Nyt ei voi vierittää syytä siihen, että hei, siellä on toi tai toi pelaaja. Vaikka katsotaan vaan suoraan sitä joukkuetta. Jos olisit coach siellä, niin se olisit varmaan aika tyytyväinen. Kyllä, siitä voi salaa olla tyytyväinen tavallaan, että hyvin pärjätään, vaikka ei ole niin sanotusti maajoukkuetason pelaajia rosterissa. Entä sitten IFK pahamainen? Joo, se on mielenkiintoinen. Pahamainen, sieltä esimerkiksi on spekulaatioita nyt ollut. Kukaan ei olisi heittänyt nimeä Ville Peltonen enää tapetille. Onko Peltosen taso oikeasti mennyt näin pahasti alaspäin? Joo, no sanotaan, että Villen kauden alku on ollut poikkeuksellinen. Ja nyt sanotaan, mä haluan katsoa yli ja ohi yksittäisten pelaajien. Et muistan, kun vuosi kaksi sitten Jukka Jalonen sanoi, en muista sanoa kuin julkisesti vai jossain yksityiskeskustelussa sen, että IFK on mielenkiintoinen joukkue, sieltä voisi valita 6 tai 7 hyökkääjää Leijoniin ja muutama pakki päälle. Ja nyt on tullut tämmöinen romahdus. Ja tämä oikeastaan kertoo todella paljon siitä, että minkälaisessa jamassa tällä hetkellä mainekas seura on. Jos mietitään, niin ei se oikeastaan kuitenkaan, Markus Granlund ei ole lähelläkään aikuisten maajoukkuetta. Hänen löytyy se paita, minkä voisi laittaa hänen päälleen, koska se sattuu nyt vaan olemaan sellainen nimi, mikä Suomessa kiehtoo ihmisiä, mutta ei lähelläkään. Peltonen, menikö juna jo? Sano suoraan, kyllä vai ei? Aletaan olla sillä tasolla, että on ehkä jo mennyt. Lennart Petrell on mielenkiintoinen nimi, lockout-pelaaja. Vähän on vammoja, pikkuvammaa ja pelaa vähän sillä rajalla, että kannattaako pelata vai ei, mutta se on hyvin mielenkiintoista, että mikä on Petrelin ja Jalosen tilanne tällä hetkellä, koska Petrelhän jäi viime kevään MM-kisoista ihan täysin yllättäen rannalle. Hän oli siis ihan 100-prosenttisen varma ja valmistautunut, että tuossa on toi pelipäivä, tuossa on toi, ja sitten yhtäkkiä tulee viimeiset valinnat, että siinä ei olekaan Petrelin nimeä, niin jäikö siitä jotain skismaa näiden toimijoiden välillä? Ehkä ei, en voi tietää sitä, mutta sitten mä sanoisin Petrelistä se, että yhtäällä on ne loukkaantumiset, mutta toinen asia on sitten ollut, että tämä Soppa Sormusen pelikirja IFK:ssa, niin sekään ei ole kyllä auttanut yhtään Petreliä niin
siinä vaiheessa, kun Petre siinä kehissä oli, että ei tule apua kyllä coachiltakaan tällä hetkellä IFK:n yksilöille. Että sekin selittää osin tätä, että valinnat ei ole kohdistunut punapaitaan. Niin, eli tässä ollaan nyt niin kuin, sekä Jypille se on positiivinen asia, mutta sitten tässä IFK:lla valmennus kyllä. Ja pelitapa on vienyt näitä yksilöitä niin. Alaspäin. No, ja sehän näkyy sarjataulukostakin ihan niin kuin puhtaasti voittamisen kannalta. Niin jos IFK:ssa periaatteessa kaikki on yhtä ja harmaata massaa, niin eihän se joku myöskään siellä voita. Juuri näin. Eli näin on käyty hieman tätä ongelmaa nimeltä. Jypin kohdalta nyt ei ollut ongelma, mutta IFK:n kohdalta se ehkä on ongelma, että sieltä ei yhtään jätkää maajoukkoissa. Mutta tosissaan IFK saa keskittyä nyt siihen saunailtaansa ja sehän tuntuu olevan sittenkin tämän syksyn kohokohta nyt sitten punapaitojen osalta. Mutta tosissaan jäädään katsomaan, miten näiden joukkojen pelaajat astuu nyt esiin loppusyksyn osalta ja kiitoksia seurasta.